terve teille, pienokaiset, leikkiväiset laulavaiset. Hauska tääl ois iltahetki, vaan on vielä pitkä retki. Kuusen luokse, mulla matkan suunta juoksee. Joulupukki, valkopartaa vanha ukki. Viivy vielä pieni hetki, vaikka onkin pitkä retki. Tässä tuomme sulle mettä, vilkoisaa kuin lähdevettä. Sitten jaksat pitkän tiesi, kulkea kuin aimomiesi. Kiitos vaan nyt kiltit lapset, kirkas silmät, silkohapset. Tässä on teille muistiaiset, pienet joulumaistiaiset. Kiitos sulle.